tulee vähän tippa silmään oikein. Että tota, hieno homma, että tässä maailmassa, jossa tota, raha vain merkitsee kaikkea, niin täällä kuitenkin merkitsee vähän muutkin asiat. Eli nämä perinteet, että pallohalle on edelleen olemassa. Ja se on olemassa juuri niitä varten, jotka ehkä kaikkein eniten sitä tarvitsee. Eli näitä perheen pienempiä ja kasvavia varten. Voi, pitäisi muistoja kertoa tästä hallista. Mulla on niin paljon muistoja, mutta kyllä ehkä semmoinen päällimmäinen muisto tulee siitä, että kun mä oon istunut tuossa ikkunalaudalla ja katsonut Jukka Mantereen harjoituksia. Että se on ainakin yksi muisto. No enpä tiedä, minkälaista elämää mulla olisi ollut ilman Namikaa. Että kyllähän silloin on valtava merkitys. Tietysti sen takia, että se vei mut koripalloon. Ja mun koko elämä on pyörinyt koripallossa. Mun paras osa elämästä on tullut koripallon kautta, koska mä oon saanut sitä kautta perheeni ja lapset. Ja en tiedä, mitä olisi tapahtunut, jos en olisi päätynyt Namikaan ja koripalloon. Mä olen aina ihaillut namikalaisessa toiminnassa sitä dynaamisuutta, millä tavalla se pystyy elämään ajassa ja uudistumaan ajassa. Et se ei ole jäänyt niin kiinni johonkin vanhoihin mantroihin, vaan ollaan aina pystymään elämään siinä ajassa, jossa vastaamaan niihin tarpeisiin, jotka sen ajan ihmiset hakee. Se on niin pitkä matka ollut siellä, että mä muistan niitä ensimmäisiä harjoituksia, jos mä oon joskus ollut pitämässä Pohjois-Aikan Namikan. Ja siellä Pohjois-Aikan yhteiskoulun legendaarisessa alasalissa. Silloin mä opettelin valmentamista. Tietysti mä muistan myös niitä aikoja hyvin, jolloin valmensin mestaruussarjassa ja pelattiin sitten niin sanotusti Suomen huipulla. Ehkä mä vähän silloin luulin, että maailma on tässä, että se on hienointa, mitä voi saada, mutta tietysti elämä on opettanut, että on maailma on myös Suomenkin ulkopuolella. Tämä kuva. Tämä liittyy semmoiseen tarinaan, että tässä meidän silloinen sponsori oli Hartwall, joka itse asiassa nykyäänkin on mukana koripallossa vahvasti. Ja Hartwall oli järjestää tällaisen ottelun, jossa oli vastassa ensin oli Suomen maajoukkue, sitten oli Namika ja sitten sitten oli nämä maailman tähdet tässä mukana. Muistan myös silloin, kun mulle tarjottiin, mun sanottiin, että kun mä olin maajoukkueen valmentaja, että jos mä valmentaisin tätä maailmantähtiä joukkoa, että mä totesin, että ei, mä en ole sitä paikkaa vielä ansainnut, että se paikka kuuluu mun oppiselle Petteri Petersenille. Ja Petteri sitten valmensi näitä kavereita. Hän jälkeenpäin sitten tuskaili, että olipahan siinä homma, kun kaikki nämä egot siinä yrittivät saada pelaamaan samaa peliä. Mutta totesin, että loppujen lopuksi nämä kuitenkin kaikki päätti, että koripallohan vaan tämä on ja jokainen kun hoitaa oman tonttinsa, niin hyvää tästä yhdessä tulee.